Hei kaikki! Tämä on varmaan tyymin tapa aloittaa videoita, mutta mä aloitin ne kaksi aikaisempaakin tolleen, niin eikä tässä taida olla enää paluuta. Meitsihän ei tosiaan omista Xbox Onea, eikä ollut edes suunnitelmissa ostaa, mutta on kuitenkin niinkin suuri fani, että mulla on jopa kaksi Xbox Onein ohjainta. Suuri fani! Joo, tässä kohtaa on tullut varmaan jo selväksi, että mulla ei ole siis niinku minkäännäköistä oikeutta tehdä tätä videota. Ja seuraava Xboxikin tulee vuoden päästä, niin ei tätä videota ole edes järkevää tai varsinkaan tarpeellista tehdä. Tässä teille ultimaattinen Xboxin osta ehkä jossain tilanteessa opas. Päätit siis ostaa Xboxin? En tuomitse. No, vähän tuomitsen. No mutta luugi, Xbox One X on niin EXTREME! Ja joo, tolle perustelulle mun on vaikea keksiä mitään vastalausetta. Normaali! Nyt on sellainen nuhapumppu, ettei sitäkään kukaan enää tässä kohtaa tosissaan ajatellut ostaa. No toisaalta! No mut hei, jos Xbox-fanit on oikeesti valmiita maksamaan joku 170 euroa jostain ohjaimesta, niin joko porukka on vaan hiton outoa, niinku sulla olisi varaa sanoa. Tai... No mut samapa tuo mulle, mihinkä te rahanne käytätte. Itse asiassa otan ton takasi. Vai lahjus? Ei ole. Mut siis joo. Siinä on onnellinen konsoliomistaja. Jos ajattelit tehdä sillä muutakin kuin katsoa Netflixiä, niin nyt olisi hyvä chanssi näyttää varallisuutesi. Toinen ohjaaja on aina mukava ostos, mutta... Eiköhän hypätä suoraan peleihin. Joo. Mähän en koko laitetta tosiaan omistan, niin mistä hitosta mun pitäisi tietää, mikä peli olisi hyvä ostaa ekana? Tai siis, mikä olisi ylipäätänsä hyvä ostaa? No, sanotaan vaikka, että ekaks peliksi Halo Master Chief Collection ja katsotaan ihmisten reaktioita. Eihän ainakaan näy mitenkään hirveen vihasta porukkaa. Joka ei kyllä sinänsä yllätä, koska eihän mä nyt millään voi nähdä teidän reaktioita. Gears of War 4 ja Gears 5. Toi 5 näyttää ainakin graafisesti niin hyvältä, että saatte peikkuripelaajat kateelliseksi, vaikka peli olisiki huono. Forza Horizon 4. Mun pakoputki ei yleensä kauheasti lämpene ajopeleille, jos sen saa joko A, ampua toisia tavaroilla perseeseen, tai B, aiheuttaa ihan isoa keittiökolaria. Mutta tää on ihan hauskan näköinen peli. Ori and the Blind Forest. Tää on niin sulonen tasohyppely, että se on suorastaan loukkaavaa jättää tää pelaamatta. Kukahan tosiaan niin tekis? Kingdom Hearts 3. Vihdoin joku peli, jota mäkin oon pelannut. Sunset Overdrive. No, se siitä. Cuphead. Ai, ootko säkin hajottanut 3 ohjelta tän pelin takia? Witcher 3 Wild Hunt, Battle for Neighborville, Overwatch, Battlefield 1, Doom, GTA 5, Red Dead Redemption 2. Siis, en minä tiedä mitä teidän kannattaisi ostaa. Käyttäkää nyrkkisääntönä esimerkiksi, että mitä vähemmän tätä peliä näkee Suomitubessa, sen parempi peli. Ainakin itse oon huomannut ton aika toimivaksi. 4K-telkkareita ja Extreme-konsoleita. Pitäis päänsäkin kuitenkaan tiedä mistään mitään. Ihmiskunta on muutenkin ihan tarpeeksi älittävä. No ihan fair point. Boksilla tää taaksepäin sopivuuspelaamistydeemi, niin toimii sen verran hyvin, että tehkää itellenne palvelu, se hommatkaa SSX3. Mua ei noin muut pelit juurikaan kiinnosta, mutta tekis mieli oikeesti ostaa Xbox One X ihan vaan sen takia, että mä pystyisin pelaamaan tätä käytännössä 4K:na. Ja joo, ei tarvitse sanoa sitä ääneen.